ärsyttä ääni. Virtaa on. Täytyy toi laittaa ensin. Tää pitää laittaa ensin kiinni. Toi on hyvä. Nyt on lasti, hyvä kun mahtui kaikki kasseihin. Ai ai, pääsiäisherkku jo. Ai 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 ai. Pääsiäisherkku jo. La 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 la. Joo, siinä olisi pääsiäisen ostoskassit. Mitäs sitä nyt haettiin? Siinä on tällaista keinosokeria. Tuolla on noita muroja, jotain cornflakesin muroja, niin tästä voi heittää vaikka murojen päälle. Tai vaikka puuron päälle. Toi on haalap, tää oli halpa vielä jotain euroa, vähän reilun euron, niin ei haittaa. Sitten vähän maitoa, tietysti puuroa tai velliin. Velliin! Pikakaura hiutale on ihan hyvä, halpa. Sitten vähän virvokkeita. Ai ai ai. Virvoketta lisää, ettei lopu. Kyllähän näillä pärjää pääsiäisen. Ai ai ai. Sitten omenia.
omenoita, näitä ei saa kolhia, ettei ne pilaannu liian äkkiä. Rasvaa. Lauantain makkaraa välillä, tällaista herkullista makkara. Sitten kun on pääsiäinen, niin munaa. Munaa pitää olla. Pitkä aikaa taas ollutkaan kananmunia. Siitä saa leivän päälle vaikka paistella sitten. Munaa, ai, nyt on munaa. Siellä olisi ollut sitten tällaista normi hyväksi havaittua herkullista jäätelöä, Rainbown lakritsi. Siellä olisi ollut 10-3 tarjouksessakin jotain jäätelöitä, mutta en mä niitä viittinyt ottaa. En mä niitä. Pikkasen säästi, kun ei ostanut kuin 2 pakettia vaan, niin siinä vähän säästi tässä. Tää on ihan hyvä tää. No joo. Sitten vähän kahvin kanssa vaikka sämpylää. Sitä lauantai-makkaraa. Ai, 5/5. Tällaiset oli pienet Laslon päästäisostokset. Kyllähän näillä pärjätä eteenpäin taas. Mennäpäs nyt sinne. Tökki. Äkkiä pakkaseen noin. Jäätelöt tänne. Mites tää on taas niin hankalaa? Yhdellä kädellä äkkiä, ettei lämpö karkka. Noin. Ihanaa. Salaatit täytyy syödä ja pois. Olisi pitänyt ostaa niitä kebab-suikaleita, mutta ei nyt kaikkia taas. Eikä olisi mahtunutkaan enempää kasseihin. Näillä nyt mennään. Mikäs näitä nyt saisi laitettua? Järkevästi. Ei mitenkään. Järkevästi. Ai. Tolle, tohon noin. Ja munat pitää saada jääkaappiin, ettei ne munat pilaannu. Muna on hyvä pitää viileässä. Toikin on jo kohta syöty toi. Täytyy paistella munaa jo leivän päälle. Se muuta tarvikkaa. Muna. Omenat pitää jo saada viileässä. Pistetään nämä tän. Täällä on vielä dippiäkin on. Ai, kun on dippiä, herkkuja, ne herkkuja. Dippiä. Joo, näihin kuviin ja pääsiäisen iloisiin tunnelmiin. Täältä tähän. Hei kaikille.